Tervetuloa taas mukaan syväluotaukseen. Tämä on sosiaalilääketieteen jo 10. jakso ja osa sitä lääkäreille soittolistaa, joka on tehty just sua varten tukemaan valmistautumista lääkiksen tenttiin. Aivan. Ja tänään meillä on aiheena suomalaiset perhe-etuudet. Tosi tärkeä osa sosiaaliturvaa. Käydään läpi ne Kelan tuet, joita perheet voi saada eri vaiheissa odotusajasta lapsen kasvuun ja niihin haastavampiinkin tilanteisiin. Just näin. Pyrkimys on antaa sulle selkeä kokonaiskuva tästä järjestelmästä. Lähdetään liikkeelle ihan alusta, eli mitä tukea on saatavilla jo silloin, kun odotetaan lasta. Se on aika luontevaa paikkaa aloittaa. Joo, ehdottomasti. No ihan ensimmäisenä on se äitiysavustus. Sen saa, kunhan käy neuvolassa tai lääkärissä terveystarkastuksessa ennen 4. raskauskuukauden loppua. Ja sitten perhe voi valita sen perinteisen äitiyspakkauksen tai sitten verottoman 170 € summan. Joo, se pakkaushan on ihan legendaarinen. Mutta miten sitten, jos se työ itsessään on riski raskaudelle? Aivan, hyvä pointti. Silloin tulee kyseeseen erityisraskausraha. Sitä voi saada jo ennen sitä varsinaista raskausrahakautta. Eli jos työtehtävät, niin kuin vaikka kemiallinen altistus tai joku tosi raskas fyysinen työ, vaarantaa odottajan tai sikiön terveyden. Ja jos työnantaja ei pysty tarjoamaan mitään korvaavaa turvallista työtä. Okei, tuo on kyllä tärkeä turvaverkko monelle, ja sen jälkeen on sitten se varsinainen raskausraha. Juuri niin. Raskaana olevalle vanhemmalle kuuluu 40 arkipäivän raskausrahakausi. Se alkaa yleensä noin 30 arkipäivää ennen laskettua aikaa. Tämä on osa sitä isompaa perhevapaa-uudistusta, joka tuli voimaan elokuussa 2022. Selvä juttu. No entäs sitten, kun vauva syntyy, miten se vanhempainraha toimii tässä uudessa mallissa? Sehän on se keskeisin tuki siinä vaiheessa. Joo, se on. Vanhempainrahaa on käytettävissä yhteensä 320 arkipäivää. Se on siis noin 14 kuukautta. Ja jos vanhempia on 2, niin päivät jaetaan tasan. Eli kummallekin on kiintiöity 160 päivää. Ahaa, eli molemmille oma potti. Tällä on varmaan haluttu kannustaa isiäkin pitämään enemmän vapaita. Juuri se on ollut yksi päätavoitteesta, mutta järjestelmä on myös joustava. Omasta 160 päivän kiintiöstä voi luovuttaa sille toiselle vanhemmalle enintään 63 päivää. Ja näitä vapaita voi pitää eri aikoihin, peräkkäin tai vaikka osittain samaan aikaankin. Voi myös tehdä osa-aikatyötä samalla, ja hyvä muistaa, että adoptiovanhemmilla on pääosin ihan samat oikeudet näihin etuuksiin. Kuulostaa monipuoliselta ja joustavammalta kuin ennen. Entäs sitten, kun lapsi kasvaa ja se vauva-aika on ohi? Mitä perustukia silloin on tarjolla? No, lapsilisä on varmasti se kaikkein tunnettuin. Sitä Kela maksaa kuukausittain jokaisesta Suomessa vakituisesti asuvasta alle 17-vuotiaasta lapsesta. Ja se on verotonta tuloa. Joo, se on selkeä. Mutta miten se lapsen hoito, jos vanhemmat palaa töihin vanhempainvapaiden jälkeen? Siinä on pari vaihtoehtoa Kelan kautta. Jos alle 3-vuotiaasta hoidetaan kotona sen vanhempainrahakauden jälkeen, eikä lapsella ole kunnallista päivähoitopaikkaa, voi hakea lasten kotihoidon tukea. Okei. Tai sitten toinen vaihtoehto on yksityisen hoidon tuki. Sitä saa, jos alle kouluikäistä lasta hoitaa perheen palkkaama hoitaja tai joku yksityinen päiväkoti- tai perhepäivähoitaja. Ja tähän liittyy myös ikään kuin toisesta näkökulmasta elatustuki. Jos lapsi ei saa elatusapua siltä vanhemmalta, jonka luona ei asu, niin Kela voi maksaa elatustukea lapsen elatuksen turvaksi. Hyvä. Entäs sitten ne ikävämmät, mutta silti tärkeät tilanteet, kun lapsi sairastuu? Mitä apua silloin on? Joo, no jos alle 10-vuotias lapsi sairastuu ihan äkillisesti, niin työntekijällä on lakiin perustuva oikeus jäädä kotiin hoitamaan lasta. Se on tilapäinen hoitovapaa, enintään 4 työpäivää kerrallaan. Kela ei tästä maksa, mutta tosi moni työehtosopimus takaa kyllä palkan tältä ajalta. Mutta entäs sitten, jos se sairaus onkin vakavampi tai kestää pidempään? Silloin voidaan hakea erityishoitorahaa.
Se korvaa ansion menetystä sille vanhemmalle, joka joutuu olemaan pois töistä osallistuakseen alle 16-vuotiaan vaikeasti sairaan tai vammaisen lapsen hoitoon. Tähän tarvitaan sitten lääkärin D-lausunto. Se on siis Kelan vaatima todistus siitä, että lapsi tarvitsee sitä hoitoa sairauden tai vamman takia. Selvä. Eli D-lausunto on avain siihen erityishoitorahaan. Joo. Ja lisäksi on hyvä muistaa ihan ne perusjutut. Kelan korvaukset lääkkeistä ja tutkimuksista sairausvakuutuslain mukaan. Ja vaikeasti sairas tai vammainen lapsi voi saada myös alle 16-vuotiaan vammaistukea Kelasta. Ja jos se hoito on tosi sitovaa, niin perhe voi hakea myös omaishoidon tukea omalta hyvinvointialueeltaan. Se haetaan siis sieltä, ei Kelasta. Kiitos tästä tosi kattavasta paketista. Kuten huomaat, Suomessa on aika monipuolinen tämä perhe-etuusjärjestelmä. Pääasiassa Kela sitä hallinnoi. Ja se pyrkii tukemaan perheitä tosi monenlaisissa tilanteissa ihan sieltä odotuksesta lähtien. Juuri näin. Se on suunniteltu kulkemaan siinä perheen mukana ja tarjoamaan apua myös silloin, kun tulee niitä terveyshuolia eteen. Joo. Jätetäänpä sulle vielä lopuksi mietittävää, miten tämä koko tukien kirjo äitiyspakkauksesta erityishoitorahaan heijastaa laajemmin meidän suomalaista yhteiskuntaa ja sen arvoja. Mitä se kertoo meidän tavasta ajatella hyvinvointia? Aika mielenkiintoinen kysymys. Niinpä. Ja hei, kannattaa ehdottomasti tilata tämä lääkäreille soittolista, jos et ole sitä vielä tehnyt. Saat siitä aina ilmoituksen uusista jaksoista, jotka auttaa sua tässä valmistautumisessa. Jep. Ja jos sulla heräsi jotain kysyttävää tästä aiheesta tai haluat muuten vain jakaa ajatuksia, niin laita kommenttia tulemaan videon alle. Yritetään vastailla niihin. Tsemppiä opiskeluun ja kuullaan taas ensi kerralla.